Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Meillä on tulossa keittiön ja ohjaamon väliin yhdistetty suihku ja WC. Ja aiemmassa jaksossa, jossa valmisteltiin etuosan rakenteita, niin leikattiin sinne jo sopivan kokoiset seinäpalaset kiviaineslevystä ja valmisteltiin myös toi suihkun allas. Ja nyt meidän pitää valita seuraavaksi meidän suihkuhanalle sopiva sijainti ja leikata sille aukot. Suihkuhanan asennuskohta on saatu nyt valmisteltua ja päästään sitten asentamaan seinät paikoilleen. Hanaseinän kohdalla tulee sitten huomioida ja tehdä vielä noin hanan aukkojen kohdat tähänkin seinään.
Meidän yhdistetyn suihkun ja WC:n etuseinään tulee vielä kulkuaukon lisäksi myös pieni semmonen seinänpätkä. Ja me päätettiin jo aiemmin, että me paneloidaan toi tuohon väliseinään yhdistyväksi, koska meillä jäi vielä yli tätä katto- ja väliseinän paneelia. Niin nyt käydään sitten paneloimaan. Nyt kun meillä on suihkuhanakin kiinni, niin me päästiin testaamaan tätä harmaavesilinjaa. Ja meidän harmaavesi kulkee siis pumpulla, koska muuten meidän suihku olisi pitänyt sijoittaa tosi korkealle. Ja sitten sinne ei olisi jäänyt seisomatilaa, koska me haluttiin ehdottomasti meidän vesitankit auton sisään, jolloin ne ei ole vaarassa jäätyä tai rikkoutua. Ja ton harmaavesilinjan pumpun kytkennässä aiheutti taas ne liitososat päävaivaa. Ne on kaikki muovisia. Mutta lopulta me saatiin nyt tää harmaavesilinja kokonaan valmiiksi ja vesi hyvin virtaamaan. Harmaavesi virtaa tonne harmaavesitankkiin, jossa meillä on sitten käsipumppu tyhjennykseen. Suihkuvesi eristettiin pari kertaa ja nyt se jää sinne rauhassa kuivumaan, joten tulevissa jaksoissa jatketaan vielä tämän suihkun parissa.
Seuraavassa jaksossa säilytystilat. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.